aina teille ja niin edespäin. Ei se ole sen vika, että se on sellainen. Se on syntynyt semmos. Mutta se vaan on semmonen ihminen, jolla mun kanssa mua keviet vaan ei toimi. Kello 13.46. Asukkaat ovat kokoontuneet olohuoneen sohville tehtävänantoa varten. Päivätehtävä. Vuoristossa eläminen on rankkaa ja väsyttävää puuhaa. Ohut vuoristo ilman virtaa keuhkoinen läpi aiheuttaen energiaväsyttäen. Teillä on nyt 20 minuuttia aikaa valita keskuudestänne yksi asukas, jonka on nukuttava tunnin mittaisen vuoristopäiväunet. Päästänne aiheesta yhteisymmärrykseen. Tulkaa päiväkirjan kertomaan valintanne. Terveisiä